Hollantilaisessa pikkukaupungissa on käynnissä yhteisöpalvelu Facebookin avulla syntynyt massatapahtuma. Tapahtumien vyöry alkoi, kun 15-vuotiaan teinitytön syntymäpäiväkutsu meni vahingossa yleiseen jakeluun. Kaikkiaan 24 000 ihmistä lupasi saapua paikalle. Päivällä poliisi vielä poisti katukylttejä unisessa Haarenin kaupungissa, jottei juhlakansa löytäisi Merte-tytön kotia turhaan. Hollanti on kuhissut tästä jo viikon. Netissä on pyörinyt vauhdikas juhlatraileri. Hollannin televisio-uutiset on tehnyt jutun, jossa Merten kotitalo näkyy ja jopa kaupungin pormestari on antanut lausuntoja. Huippuna voidaan pitää pakollista Hitler-videotribuuttia. Myös teepaidan on saanut tilata netitse. Juhlien oli määrä alkaa kello 20 Suomen aikaa ja laskuri olikin käynnissä. Netissä juhlatunnelma oli vieritetty koko päivän suorassa lähetyksessä, mutta kun kello tuli 8, lähetys kaatui. Kaikki muutkin ottivat kuvaa ja kännykkäverkko ei sitä kestänyt. Aiemmin poliisi kertoi varautuneensa niin hyvin kuin taitaa estääkseen välikohtauksia. Merte itse lähti äitinsä kanssa kaupungista.